Oikein hyvää iltaa kaikille teille, jotka olette salissa ja jotka olette striimilähetyksen ääressä. Keski-Karjalan musiikkiopiston popparit päättää syyslukukautensa tänään talvipäivän seisauksen hämärän keskellä, mutta musiikin turvin koetetaan tässä pikkasen luoda lisää valoa ja ollaan kamalan toiveikkaita myös sen suhteen ja hyvillä fiiliksillä, kun päivä jatkuu ja valon määrä lisääntyy. Se on aina riemukasta. Opettajat oppilaineen ovat taas tuolla kellarin loukoissaan tehneet valtavan määrän hyvää työtä. Tänään saadaan pieniä maistiaisia siitä. Käsiohjelmia on tuolla sivupöydällä, sivupulpitilla, jos joku ei sellaista vielä itselleen ole löytänyt, niin sieltä näette hieman konsertin kulkua. Ja bändit kertovat ehkä myös itsestään hieman lisää. Ohjelmalehtisestä haluaisin sellaisen huomion kertoa vielä kaikille, että illan toinen orkesteri, RUB, on valitettavasti joutunut pikaisella aikataululla jäämään pois konsertista johtuen aikaamme liittyvistä flunssa-elementeistä. Viihtykää kuitenkin, pidetään hauskaa yhdessä. Tervetuloa. Kuten näkyy, Pipopojat Rääkkylästä aloittaa tämän konsertin. Kyllä. Pipopojissa rumpua soittaa Peetu Honkanen. Kitarassa Luukas Halonen. Bassossa Werneri Laasonen. Onni Tolvanen. Minä olen heidän maskottinsa Jumppa. Ja
paljon. Seuraavassa vaiheessa orkesteri tutustuu suurien työmaakoneiden sielun elämään. Duuta Kaivinkone. Konsertti niin sanotusti hieraistu käyntiin ja seuraavana lavalle on tulossa Kiteen orkestereista vielä vaiheessa. Toki he eivät ole enää vaiheessa. Pieni hetki, olemme kantaneet pöydän myös lavalta hieman syrjimmässä.
Kaupungissa orkesterissa tänään lavalla Kauko Leppänen rummuissa. Petri Honkanen bassossa. Leevi Matikka on kitarassa. Stefanie Werner laulussa. Ja äärimmäisenä vasemmalla on heidän arvoitettu johtajansa Juha Luoma. Ja vielä vaiheissa aloittaa osuutensa hienolla talviklassikolla, jota Lumiukosta voimme taas aaltona kuunnella. Avaruus. Oh,
Kiitos kovasti vielä vaiheessa. Tämän päivän pitkän matkalaisia on liikkeellä Outokummusta saakka. Eli osanotot jälkipolville. Heillä tänään menossa mukana Iiris Laukkanen laulussa. Rummuissa Justus Jämseen. Bassoon Pimeydestä juuri hiipii Luukas Ruotsalainen. Ja kitarassa Veeti Pääkkönen. Salakähmäisesti verkossa hiipii myös heidän ohjaajansa Antti Huuskonen. Joulun aikaan, jos jää hirvittävästi vapaata, ja sitähän meille jää, voi vaikka katsella hieman maksullisista palveluista dokumentti elokuvan, pitkäkestoisen dokumenttielokuvan, kohtalaisen tunnetusta liverpoolilaisesta orkesterista nimeltään The Beatles, ja orkesteri osanotot jälkipolville soittaa teille Beatlesia, Daytripper. Thank you.
Jingle Bell Rock. Kiitos oikein paljon osanoton jälkipolville. Konsertin seuraavassa vaiheessa opettajaorkesteria hiipii paikalle. Heistä hetken päästä pikkasen lisää. Ja opettajaorkesteri säestää kaksi solistia. Heistä myös ihan hetken päästä pikkasen lisää. Roudataan. Kverty, opettajaorkesteri, on hiipinyt paikalle. Lavalla on osina tuttuja hahmoja, Juha ja minä itse allekirjoittanut tässä, mutta uusia voimia. Rummuissa Tero Hyttinen. Kitarassa Anssi Kirkinen. Ja opettajaorkesterin puolesta terveiset vielä sinne ruudun toiselle puolelle, kollegoillemme Ville Mustoselle ja Talvi-Maaria Turuselle. Hyvää joululomaa kohta myös heille. Alisa Hirvonen laulaa teille hetken kuluttua hienon kappaleen Vapaus käteen jää. Thank you.
Seuraavaksi Kvertyllä on ilo ja kunnia säestää myös Anna Leskistä, ja hänhän laulaa meille jouluista musiikkia. Pekka Simojoen, tulkoon joulu. Koita hypätä sen päälle, jos se sitten toimii. Siemen nouskoon pihtaan.
Lunta riittää, joulutulla saa. Ja yhtä bändiä vaille iltamme on. King, olkaa hyvä. Eli Ylämyllyltä King-orkesteri suorittaa juuri nyt lavalle saapumisen. Ja ehkäpä ihan ensimmäisenä Maxime Lafitte voisi siinä huiskuttaa yleisölle orkesterin ohjaajan ominaisuudessa. Siellä, olkaa hyvä, Maximelle pienet tähän. Orkesteri puhuu kohta omasta puolestaan musiikin keinoin ja sanallisesti Ylämyllyltä. Thank you.
hyvää iltaa vaan meidänkin puolesta. Me ollaan bändi nimeltä King, tosissaan Ylämyllyltä. Ja meillä on opettajan vahvistusta, niin, ja ei olla varmaan kaikkea vielä tunneta, niin pieni esittely. Eli tuota, rummuissa meillä on Jukka. Kitareita soittaa Nelli. Kitarissa meillä on Justus. Marianne on meidän toinen laulajamme. Sitten kitaristivahvistus oli Ams on meillä tänä iltana korvaamassa Jamia. Terveistä Jamille, jos on seuraamassa. Ja allekirjoittanut, minä olen Sini, olen meidän laulaja ja basisti. Ja ensimmäisenä biisoja toisessa oli Appaa. Ja sitten seuraavana tämmöisen yhtyeen kuin Years and Years -biisi nimeltä King, joka on myös meidän nimikkobiisi. Watching me on the cloud, carry on.
rauhoittuu, mutta vain hetkeksi. Rauhallista joululomaa kaikille. Paljon puuroa, lepoa. Musiikkiopiston kanssa jatketaan 10. tammikuuta ja valmistellaan uusia musiikillisia seikkailuja. Kiitos kaikille esiintyjille, kiitos kuljettajille. Kaikki matkataan tästä nyt ehjänä kotiin. Turvallista kotimatkaa.